Hyvät matkustajat, tämä on taajamajuna Parikkala. Pysähdyspaikkamme ovat Pääskylahti, Kerimäki, Retretti, Lusto ja Punkaharju. Hyvää matkaa! Bästa passagerare, det här är regionaltåget till Parikkala. Vi stannar i Pääskylahti, Kerimäki, Retretti, Lusto och Punkaharju. Trevlig resa! Ladies and gentlemen, this is a regional train to Parikkala. Our following stops are at Pääskylahti, Kerimäki, Retretti, Lusto and Punkaharju. Have a pleasant journey. Seuraavana Pääskylahti.